Tervetuloa meidän uusiin toimistotiloihin. Tässä voisi melkein tsekkaa, että tämä on ehkä kaksi kertaa meidän vanhan toimiston kokoinen tämä aula pelkästään. Tämä on aika majesteetillinen jotenkin. Tästä päästään vähän etukäytävään. Tässä on yksi halli, mikä on pääosin meidän käytössä. Tässä näkyy vähän lauantain jälkiä vielä. Täällä on pöydät pikkasen miten sattuu. Huonekorkeus on äärimmäisen hyvä. Täällä on tila hengittää, huutaa, pieriskellä, mitä ikinä tarviikaan tai haluukaan. Ja nyt ehkä paras puoli näissä tiloissa, niin ne on oikeastaan täynnä tämmösiä pieniä neukkareita kautta koodarikoppeja, mitä pystytään hyödyntämään tarvittaessa. Mulla esimerkiksi itse henkilökohtaisesti meidän teknikkojen kanssa mä tarvin tosi paljon omaa tilaa. Tarvii spacea, mä vedän paljon läppärillä luurit päässä. Paljon puhun myös puhelimen asiakkaiden kanssa, niin äärimmäisen tärkeää, että on tilaa ajatella. Kuitenkin ohjelmointihan eihän se ole lähinnä kuin luova ongelman ratkaisu, sun pitää olla spacea ajatella. Siinä on flipperi, äärimmäisen tärkeä elementti. En mä tiedä mitä tekee toimistolle, jos se flipperi. Ainoa huono puoli, että pitäisi vähän fiksaa, siinä toimii ainoastaan tuo oikea lapain. Pikkasen kesken. Täällä on hyvä pöhinä muuten viikonloppuisikin, kun täällä on hommissa. Eli tuossa seinän takan kuvataan, siellä on Voice of Finland kuvattu. Siinä on tämmönen, mikähän tää on, tapahtumakeskus, telakka. Ilmeisesti käsittääkseni. Äärimmäisen hyvä kahvi. Nää tulee ihan tosta naapurista itse asiassa. Vähän menee ehkä hivistelyn puolelle. Nää pahdetaan tossa Eiran kulmassa siis. Kursimiehen kadulla. Eli ne tulee ihan freshin meille suoraan siitä. Huono puoli, me joidaan niin paljon kahvia, että mennään varmaan konkurssiin jossain vaiheessa, jos ei ruveta myymään vähän enemmän, että me maksaa ihan helvetin toi kahvi. Yksi meidän myyjistä tuo huomenna tänne Xboxin. Meillä on pari videotykkiä tuolla. Tästä saa tämän, mikä tämä nyt on, tämmöisen lasioven veivattuun kiinni. Tarkoitus, että tähän tulisi ainakin toistaiseksi ennen sitä pingispöytää. Semmoinen tila, missä voi nukkuu. Meillä paljon porukka painaa hommi viikonloppuisinkin. Niin, nukkuu, videotykkii, leffaa, koulutusmatskuu, peliä. Vaikka hiljaista työtilaa, jos täällä ei ole ketään. Tässä on ihan, taivas on vaan rajana. Että mitä tähän voi keksiä, mutta pakko sanoa, että äärimmäisen siistiä. Nyt on niin kuin myöskin semmoista vähän jopa ylimääräistä tilaa. Tai ylimääräistä siinä mielessä, että se ei ole niinku pelkkää työtilaa, että hei, tässä hakataan läppäriä, vaan pystytään keksiä kaikkea muuta kivaa myöskin meidän henkilökunnalle. Kierros jatkuu, neukkaria, design, huonekaluja. Tästä tiloista itse asiassa semmoinen pieni kiva juttu. Käsittääkseni tämä koko katu, Henry Fordin katu, on tämän kyseisen tehdasrakennuksen mukaan nimetty aikoina. Eli tässä on ollut siis Fordin tämmönen kokoonpanolinja tässä rakennuksessa. Ja nämä tilat, mistä me ollaan tällä hetkellä, on siis täysin alkuperäisessä kunnossa. Mä veikkaan, että nämä on jollain tasolla ainakin museoviraston, ainakin pitäisi olla suojelemia, säätelemiä. Tänne ei varmaan saa tehdä juuri mitään radikaaleja uudistuksia. Et täällä on tyyli vanhoja bossien nimikyyttäjä myöten, ovien pielissä kaiken maailman nappuloita ja kytkimiä. Isot ikkunat ja paljon tilaa. Täydellinen. Animaation tekeminen lähtee siitä, että on käsikirjoitus ja Hertan jaksoissa. Se tarkoittaa riimimuotoon käsikirjoitettua tekstiä. Ja nämä on 2,5 minuuttisia nämä animaatiot. Hertan maailmassa on koetettu tehdä kauhean taloudellisesti, kierrättää matskuja. Ja kun tämä on 2D-juttua, niin on pitänyt miettiä huolella kuvakulmat ja toi liikkuminen ja semmoista. Näistäkin on niin kauan, kun näitä on tehty. Ja kyllähän se vähän oli semmoista hommaa, että oli itse niin kiireinen silloin. Mulla oli hulluna intohimoja saada asioita aikaiseksi. Nämä on pikkusen epätasaisia laadultaan nämä Hertan maailman jaksot. Ja nyt on ollut sitten se yksi keskeinen kuvio. Nämä on niin edullukkaasti tehtyjä. Tuottaa uudelleen, että nämä täyttää semmoiset kansainväliset kriteeristöt. Ja tähän mä nyt etin sitten sitä partneria kotimaista tai ulkomaista. Joo, sellaisia arjen tilanteitahan nämä on, missä tämä Mimmi on matkassa. Ja ennen kaikkea tämä Neitokainen on aktiivinen toimija. Se on se mun sanomani myöskin. Tähän näitä kauhean kiivasta tahtia on niin kuin väsätty, ei pääse mihinkään. Ja
Ja omaa silmään sattuu paljon. Että kuinka on oppinut? Pitää olla iloinen siitä, että hei, minä olen oppinut 8,5 vuoden aikana, jos ja vaikka ja minkälaista. Ja niin kuin on tullut sanottua, että nyt on ollut se herkullinen vaihe, että on ihanaa aloittaa tekemään näitä nyt puhtaalta pöydältä, mutta sillä kokemuksella, mikä on tähän mennessä kuitenkin kertynyt. Voi vältellä virheitä ja voi niin kuin oppia uutta. Näissä on paljon hyvää, mutta aina on myöskin kehitettävää. Oikeastaan mulla vähän niin kuin kaikki lähti liikkeelle siitä 2 vuoden takaisesta Polar Bear Pitchingistä, silloin kun se eka kertaa tuolta pidettiin. Eli mä silloin hyppäsin sinne avaantoon Asmalaturia pitsaamaan ja kaikki lähti rullaamaan sitten siitä eteenpäin aivan helkkarin nopeasti. Seuraavalla viikolla mulla oli Yle teki jutun televisioon ja semmoisen 5 minuutin spotin ja tuli Etelä-Koreasta puhelu, että Samsungin halusi tavata mut seuraavalla viikolla ja tästä se lähti sitten kaikki hommat eteenpäin, niin mulla on jäänyt siitä tapahtumasta itselle semmoinen hyvät fiilikset, että sinne pitää aina mennä, että ihan sama millä agendalla, mutta jotenkin tuetaan sitä itse tapahtumaa siellä. Nyt tänä vuonna Polar Bear Pitchissä sitten tosiaan, kun tuo Vesla menee, uusin startti, missä on mukana, menee sinne pitsaamaan. Ja alkuperäinen tavoite oli se, siinä kun Vesla tuossa pojat tuolta Tukholmasta tänne muutti tänne Ouluun tuossa 4-5 kuukautta sitten, että tällä Polar Bear Pitchissä meillä on sitten jotain näytettävää ja sitten mä laitan sitä sijoitusta hakemaan. Mutta ne kaverit oli niin tehokkaita, että ei meillä kestänyt kuin 3 kuukautta, niin meillä oli jo se sijoitus jo takataskussa. Meni nyt enemmän tämmöiseksi mediatempaukseksi sitten se koko tuonne avantoon meneminen. About 5 months ago, I left my girlfriend, I quit my job, and I rented out my apartment. My friend here told me that it would be like Silicon Valley. Thank you. It would feel like Silicon Valley to me, but you know what? I love this. Our solution is an eco-friendly screen that can be installed by the entrance of apartment buildings and even in elevators. Our screen will be self-sufficient, meaning it will get power from solar panels on it. And it is truly wireless. That means 2 things. 1, it doesn't even have a power cord. 2, it communicates with smartphones and tablets. It is with these devices the landlord can control what to display on the screen. Yes, Vesla vuoro avainosa ohi. Kalle veti hieno shown siellä. Kalle oli valmistellut tosiaan 2 minuutin pitchissä, sitä oli reenannut useamman kerran tuolla avaannossa. Ja nyt se, kun tuli H-hetki, niin se oli siellä 4 minuuttia. Mutta se oli kyllä hieno saavutus. Nyt toivottavasti päästään 3 finalistin joukkoon, että päästäisiin voittamaan se 10 000, mikä tuossa nyt jaetaan sitten heti tämän tapahtuman jälkeen. Polar Bear is really, really important to me. I met my current business partner, Osmo. How many of you know Osmo? Everybody knows Osmo. I heard the story 2 years ago. So it is a great honor to be able to lead Osmo and lead the Osmo Solutions company. Someone asked me what's the difference between Osmo Solutions and my previous company, Yola. And it was a pleasure to be able to handpick the team of every single person in Yola. But in Osmo, I got to pick the founder. So thank you very much for giving me this opportunity and allowing me to talk about it. So my name is Mark Dillon. I've been in the mobile industry for 26 years now. 11 years of that was at Nokia. 3 years of that was with a little company called Yola that was founded here in Finland and made an operating system called Sailfish and a Yola phone. I'm currently the CEO of Osmo Solutions, which makes energy-saving chargers that are also increase or decrease the risk of fire safety, and also
are very powerful, so they charge devices very quickly. I've had a lot of experience in Oulu. I've been in Finland for more than 10 years now, and Oulu is a place where more than 1 billion devices have been engineered. So 1 in 7 people in the world have something that was actually designed in Oulu. There's a lot of talent here, there's a lot of exciting things, and the people talk a little bit about what happened with Nokia and things that are happening with Microsoft, but the wonderful thing is now all of these people are out there creating new companies, creating new startups, new technologies, looking at things differently. They're taking all of these experiences that they have, and they're finding new ways of doing things and creating some really wonderful products. So the product that we have, it all started with a house fire. Osmo's fiance's house burned, and his mother-in-law said, do something about this. So Osmo created a charger that uses zero electricity. It basically unplugs itself virtually from the wall whenever it's not in use. If everybody in Finland had one of these chargers, we'd save €1 million a year worth of electricity. If it was worldwide, we could shut down 2 nuclear power plants. This is one of the many wonderful examples of the startups that are going on in Finland right now. I'm really proud to be a part of this one. A lot of people want to make the world a better place, and I think that there's so many problems in the world that can be solved, not only to help others, but also to create good business. And Oulu is the Silicon Valley of Europe in order to enable this kind of thing. It's really exciting. I just joined the CEO last month. We looked at all that we had accomplished last month and made plans for the next one. We're going to Barcelona in 2 weeks in order to be able to talk to the world's operators, distributors, OEMs, others, in order to see that we can get the Osmo charger into their portfolio. The next thing is, I can't wait to announce, but we are getting really close to having the manufacturing date. So the date that we're actually going to start to deliver these to the 1,500 people that bought 3,000 of these on Indiegogo. So the next step is to really deliver for those people who believed in it, who want to have a better world by saving electricity and preventing some house fires. So the next thing that happens after this then is we have a product roadmap, we have some other exciting products that are coming out, and we have an open investment round at the moment where this is a early stage startup with a very mature product that is ready to hit the market. So it's a very exciting time for investors to come in and help to support the cause that we're working on and help make this a really, really great company with great products. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa. Tämä oli hyvä. Kiitos. Ihan vittu toi hyttysen nahka. Voi vittu, miksi hyvä sairaan. Kiitos.